Pihlajaan hakeutuu päivittäin ja viikoittain naisia ja tyttöjä, jotka haluavat osallistua meidän tarjoamiin toimintoihin. Naisilla on hyvin erilaisia taustoja, eri kulttuuritaustoja, eri uskontoja ja yksilöinä tietysti ollaan kaikki hyvinkin erilaisia erilaisista lähtökohdista, mutta useimmiten on joku asia, mihin haluaa saada apua. Eli ei ole tietotaitoja riittävästi, jotta selviäisi arjessa niiden asioiden ja haasteiden kanssa, joita tulee vastaan. Ja meidän tavoitteena on sitten tässä yhteisössä tarjota näille ihmisille henkilökohtaista tukea ja turvaa ja apua. Ja Vantaan tyttöjen tila on turvallinen, viihtyisä, mukava kohtaamispaikka 10–28-vuotiaille vantaalaisille tytöille, jossa jokaisella nuorella olisi mahdollisuus tulla kohdatuksi juuri sellaisena tyttönä ja nuorena naisena kuin he ovat. Ja myös, että tämä olisi paikka, jossa tytöt voisivat tavata uusia ystäviä ja myös meitä luotettavia aikuisia tässä viihtyisessä ja iloisessa ja turvallisessa ilmapiirissä. Täällä on kyllä ihan soluttautunut mukaan tähän porukkaan, että kaikki on ottanut tosi hyvin vastaan ja on täällä tehdään niin tärkeää työtä tyttöjä varten, että olisi toivonut, että itselläkin olisi ollut tämmöinen paikka, kun olisi kasvanut, turvallisia aikuisia ja tekemistä. Just se, että täällä on aikuiset, jotka välittää oikeasti ja sitten kun tulee tänne sisälle, niin tietää, että täällä ei katsota alta kulmia, vaan täällä oikeasti otetaan vastaan sellaisena kuin on. Ja, että täällä saa seuraa monenlaisista ihmisistä ja aikuiset just vastaa kysymyksiin, jos lapsilla on jotakin, mitä ne ei voi esittää esimerkiksi vaikka kotiväellä. Ja täällä on semmoinen. Tyttöjä, jotka käy meillä, niin yhdistää usein sellaiset asiat, että ei ole ystäviä. Eli ne paikat, missä on koti ja koulu, ja sitten he on tänne tullut saattaen jonkun toimijan kautta ja täällä sitten löytäneet ensimmäiset ja uudet ystävät ja saaneet sillä tavalla sitten muodostaa oman verkoston ja semmoisen vapaa-ajan harrastuksen, joka sitten tietysti vahvistaa hyvin pitkälle sosiaalisia taitoja. Mähän olen siviiliammatiltani myös ollut opettaja, mutta en ole opettanut suinkaan suomea, vaan opettanut historiaa ja yhteiskuntaoppia lukiossa. No, siitä on kyllä poikinut tänne Naisartsiin semmoinen piirre, että mä käyn täällä pitämässä historiatunteja kanssa naisen aseman muuttumista Suomessa ja Suomen itsenäistymisestä ja tämän tämmöistä aiheesta. Okei, ja miksi meitä verotetaan, mihinkä ne verorahat käytetään. Nehän on sitä, mitä mä oon tehnyt 37 vuotta elämässäni muuten. Mikä päivä on huomenna? Sitten toinen iso järvi on Mä matkustelen nykyään tosi vähän ja sitten kun mä tulen tänne, niin täällähän mä tapaan monta kertaa vuodessa eri kulttuureista tulleita naisia. Mä käyn täällä vapaaehtoistyössä sen takia, että se on minun mielelläni myös virkistystä. Tämä on Kultsi-hanke, eli tämä on semmoinen sosiaalinen tukitoimen malli, jota täällä Vantaan Naisat ry:ssä pidetään yllä. Eli tarkoitus on, että tuosta ovesta kuka nyt vaan haluaa kävellä sisään tai kuka tuntee, että on ongelmia tai muuta sellaista, niin voi tulla pyytämään apua. Ja sitten me tietysti yritämme järjestää sitä apua ja jatkopolkua, niin kuin, miten me pystytään sen naisen ehdolla ja mitä apua se nainen haluaa niin järjestää. Ja tässä mä oon 4 vuotta pyörittänyt tätä projektia. Tässä on käynyt varmaan, mun on ollut yli 100 naista. Ja kuitenkin me ollaan saatu aika monelle jatkopolku, että he ovat päässeet joko kielitaito on kohentunut, että on esimerkiksi meillä on luku- ja kirjoitustaidottomia naisia ollut, he on päässyt sitten luku- ja kirjoitustaidon kursseille, suomen kielen kursseille. Sitten meillä on ollut tämmöisiä, jotka vähän vähemmän osaa suomea, niin he ovat päässeet sitten tavallaan niin kuin sellaisille ammatillisille kursseille tai MAVA-koulutukseen. Minä tulee täällä opetkirja suomen kieli. Sitten haluan auttaa töitä tai koulussa. Nyt on vapaa. Minä olen Masama. Nyt paikka, sama paikka ja opiskelija ja Ivin paikka ja minä ei paljon puhu suomi ja nyt minä ymmärrän. Puhut paljon? Ja tiedän. Ja
opettaja, vähän opettaja ja tämä tosi hyvä. Tämä paljon auttaa. Ja ahkera nainen. Sinä olet erittäin ahkera nainen ja hyvä opiskelija. Osaat englantia ja ruotsia. Joo. Englantia. Okei. Naila. Minä olen Naila. 3 vuotta minä tulen täällä. Minä ei ole työharjoittelua. Minä tulen vain opiskelija ja käsityöt. Ja minulla on auto maissa tosi paljon auto minulla. Me ei tuoteta täällä sellaista palvelua, mikä kuuluisi valtion tai kunnan tehtäviin, vaan pikemminkin täydennetään kaupungin ja valtion tarjoamia palveluita. Että eroavaisuutena tässä on varmasti suurimpana se, että me ollaan itsekin täällä ihan tavallisia naisia, tehdään tätä työksemme ja pyritään sillä tavalla auttamaan, eli meillä ei ole mitään sanktioita tai mitään isompia sääntöjä, jotka tässä määräisi, miten me toimitaan, että meillä on vapaammat kädet. NiceHearts on erittäin tärkeä yhteistyökumppani Vantaan kaupungille, koska NiceHearts tekee kotoutumista nimenomaan naisille. Naisten kotoutuminen on tärkeintä, koska naiset vastaa myös koko perheen ja koko yhteisön kotoutumisesta. Jos me mietitään sitä, mitä naiset saa aikaiseksi isommalla rintamalla, niin sillä on suurempi vaikutus kuin viranomaisten tekemällä työllä. Tässä työllisyyspoliittisessa kasvukutsuhankkeessa niin me autetaan maahanmuuttajataustaisia naisia pääsemään eteenpäin omassa elämässään ja me autetaan heitä pääsemään lähinnä töihin tai sitten johonkin ammatilliseen koulutukseen. Ja naiset, jotka meille tulee, he tulee TE-toimiston ohjaamina ja me haastatellaan heidät sitten, että tullaanko me molemmin puolin ymmärretyksi suomen kielellä ja se on sitten yleensä se riittävä edellytys sille, että pääsee tähän ryhmään mukaan. Minä olin äitiyslomassa 3 vuotta hoita lapsi kotona, kun lapsi pääsee päiväkotipaikkaan. Sen jälkeen minä tulin tänne ja haastattelu. Se on minulle tuttu paikka, koska 4 vuotta ennen minä olin täällä. Ja minun mielestä tosi kiva paikka naiselle, jos tarvitsee jotain tehdä elämässä ja hän auttaa paljon. Ja jos meni kouluun ja työpaikka haluan itse en tiedä missä valitsee ja en tiedä paljon osaa tietokoneessa valitsee. Siellä paljon auttaa meillä. Ehkä kaikki naisilla hän auttaa. Ja sen takia minä valitsin tämän paikan ja minä tulin tänne. Ja siellä joku nainen, Johanna, sen, ja kaikki paljon auttaa. Ja ei ole vain kouluhakemuspaikassa, jos hänellä on ongelmia lisää, joku kotona tai naapuri tai mitä. Mutta hän kaikki asiassa tässä naisilla hän auttaa. Ja kaikki naisia auttaa. He on useimmiten sellaisessa tilanteessa, että he on ollut kotona, asunut Suomessa noin 10 vuotta ja ollut kotona hoitamassa lapsia ja perhettä ja tulee tänne sitten siinä vaiheessa, kun muu perhe lähtee omiin menoihinsa, päiväkoteihin, kouluihin, mies lähtee töihin niin he kertoo jäävänsä kotiin ja siinä vaiheessa he aktivoituu itse ja haluaa päästä itsekin jonnekin. Ja tänne kun he tulee, niin me aletaan sitten käydä läpi yksilöllisesti jokaisen kanssa sitä, että mikä on se oma tavoite, mihin haluaa päästä ja mietitään yhdessä, että miten me voidaan sitten auttaa heitä sen tavoitteen saavuttamisessa. Mä jäin viime vuonna elokuun työtönä ja sitten mä oon ihan masenut, kun mulla ei ole mitään tekemistä pitkä päivä. Sitten mä kävin aina sairaanhoitaja kerran kuussa, niin mä aina kävin juttelemaan hänen kanssaan ja sitten hän neuvoi mun tämä paikka, kasvukusut-paikka. Hän tuo mut tänne viime vuonna tänä vuonna keväänä. Niin, ja sitten Tiina sanoi, että mä pääsin hänen mukaan tai tää mukana
kun elokuussa. Joo, ja sitten tämä auttoi mun aika paljon. Ja nyt mä en masennut, mä jaksan auttaa muita ihmisiäkin myötä. Ja se tuki on ehkä sitten semmoista pitkäkestoisempaa, eli voidaan auttaa jotain ihmistä pitkiäkin jaksoja, 3-4 kuukautta. Mutta tavoitteena on sitten se, että naiset oppivat ja tulevat jatkossa toimeen itse ja osaavat hoitaa itse omia asioita. Että esimerkiksi jos oppii sitten lukemaan ja kirjoittamaan, niin on todennäköisesti paljon helpompaa pärjätä tässä yhteiskunnassa. Tai vahvistaa sitä kielitaitoa niin, että tulee itse ymmärretyksi ja ymmärtää, mitä ympärillä tapahtuu ja pystyy hoitamaan lasten tai oman perheen asioita. Mitä se kotoutuminen oikeasti tarkoittaa? Siis viranomaisen kieltä ainakin sanotaan, että se on kahdensuuntainen prosessi tai kahdensuuntainen niin kuin, maahanmuuttaja kotoutua niin kuin suomalainen yhteiskuntaan. Ja meillä Suomessa on aika paljon niin kuin palvelut ja niin poispäin. Mutta yleensä mediassakin sanotaan, että kaikenlaisia negatiivisia juttuja tämä maahanmuutto ja kotoutumisliittyviin asioihin. Ja niiden perusteella, että me mietittiin tässä Kutomo-projektissa, että kotoutumispolku pitäisi oikeasti mallintaa. Koska nyt kun meillä on kaikenlaisia projekteja ja palvelut, mutta ei kukaan tiedä, kuka tekee mitä ja miten ja minkälaisia ohjelmia ja palvelut on olemassa. Siis käytännössä me järjestetään yhteistyöfoorumia, mihin me kutsutaan eri sektoreiden edustajat. Ja yhteistyöfoorumissa me edistetään avoin dialogi ja kohtaaminen niin kuin tämä eri sektoreiden välillä. Me järjestettiin jo 8 yhteistyöfoorumia tähän mennessä ja on jo olemassa 264 edustajat tässä meidän yhteistyöfoorumissa ja se tarkoittaa, että meillä on 264 yhteistyökumppaneita. Ja tämä kuuluu ei pelkästään Suomessa, niin kuin Suomen toimijoiden kanssa, mutta myöskin kansainvälinen niin kuin, kotoutuminen. Tärkein asia Kutomo-projektissa, että me nostetaan esille kolmansien maiden kansalaisten näkökulma tästä aiheeseen. Ei pelkästään puhuta maahanmuuttajia niin kuin ne on joku muu tästä keskustelussa, mutta he ovat mukana itse siellä yhteistyöfoorumissa keskustelemassa ja tekemällä niin yhteistyötä eri sektoreiden välillä. Avain ideologia-asia, mitä täällä Naishaatsissa tehdään, on, että me kohdataan tyttöjä ja naisia juuri sellaisina kuin he on ja pyritään kuulemaan, mikä se tarve on ja sitten siitä eteenpäin auttamaan niin, että se asiakas tulee kuulluksi eikä tarjota valmiita vaihtoehtoja, vaan asiakas itse päättää, mitä hän haluaa ja minkälaista apua tarvitsee. Se on pitkälle semmoista luottamuksen rakentamista ensin ennen kuin päästään sitten eteenpäin.